10. lähtö päättää keskiviikkoillan ryhmäelämyverisille 1609 metriä. Se on käsiohjelman mukainen. Lopp tiu, sista loppette, linjelopp för varmblodiga hästar, 1609 meter körs programmeligt. Lähtöauton liikkeelle starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään tasainen kiihdytys 2 Express Super hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. 5 Angry Bird on avannut myös hyvin, haastaa kärkihevosta. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 9 Grove Rekala laukkaa häntä porukoissa. 8 Because I Love You tulee kolmatta kärjen rinnalle ja hakee nyt paikanne johtavan rinnalta, kun 5 Angry Bird on kääntänyt johtavan kantaan. Kädessä jatkaa 2 Express Super. Vauhdikkaita maileja on menty tänään Vermossa ja viimeistä viedään. Etusuoraan tullaan ja avauspuoli 12,5. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Kärkikolmikosta on 10 metriä, toista rataa tulee 6 Kingfisher Fellow, sisärata 1 I-Class, rinnallaan 3 Lelilyn Mr. Who, jota seuraa 11 Will Be Daylight, tämän takana 12 Who's My Hero. 7 Luxurious Lord ravaa sisärataa pääporukassa viimeisenä, sen edessä on sisäralla 10 Miss Carolina. Kaarutaan takasuoralle ja 2 Express Super jatkaa kärkipaikalla. 8 Because I Love You on sen rinnalla. 5 Angry Bird seuraa johtavaa. 6 Kingfisher Fellow on toisessa parissa ulkona. Takasuoraan mennään ja avauspuoli 2 kellotetaan 1000 metrin väliäksi kellotetaan 14,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja kärjessä vauhti kiihtyy. Kolmatta kirja eteenpäin 9 Nelilyn Mr. Who. Se vetää kolmannen letkaisen takaa laukkaa 11 Will Be Daylight. Näin toisesta ulkoa saa kiritila 6 Kingfisher Fellows on myös kolmannen kiertoon. Toisella väsyy 8 Because I Love You. Näin johtavan takaa saa 5 Angry Bird kiritila ja lähtee haastamaan numero 2 Express Super. Kärki 2 rintarinnan kaartuu loppusuoraan. 2 Express Super on johtanut koko matkan. 5 Angry Bird liftannut sen takana, tulee nyt rinnalla, haastaa, on saamassa yliotetta. 2 Express Super kuitenkin sisällä vastaa. 5 Angry Bird kuitenkin vastustamattomasti kärkeen. 2 Express Super on kakkonen ja sitten kolmannesta tiukkaa numeroilla 1 ja 6 välillä. Viimeinen lähtö menee numerolla 5 Angry Bird. Viimeiset 500 metriä 16,5. Sleep, so keep a kind low. Thank God I'm a country boy. I think Sally good all day. Do the Lord and my wife. Take it very good. Fiddle when I can, rap when I shoot. Thank God I'm a country boy. Well, I got me a foul up, I got me a fiddle. When the sun's coming up, I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a funny rhythm. Thank God I'm a country boy. 10. lähdön voittaja on numero 5 Angry Bird. Etusuoralle esittäytyy tämän keskiviikon viimeinen voittaja, 5-vuotias Tama Angry Bird, joka käynnistää tässä voittotilinsä komealla tuloksella 15,3. Hevosen on kasvattanut Queen Tips Oy, omistaa Ravitali Hope Oy Ylöjärveltä. Ari-Pekka Pakkanen valmentaa, Ari Moilanen vastasi ohjastuksesta. Paljon onnea! Ja tulojärjestys on 5, 2, 6, 5, 2, 6 ordningsföljd i mål, lopp 10.